No niin, Saimaan stadionin alkulämmöt ja vieraana taas Juuso Hall, tervetuloa. Kiitos. Tänään pelataan jälleen tärkeistä pisteistä. Millä teemoilla lähdetään liikkeelle, kun saadaan vieraita legendaarisesta Kuparisaaresta? No kyllä tietenkin meidän pitää jatkaa sitä hyvää kotipelaamista, mikä se viikko takaperi saatiin aikaiseksi. Saa samanlainen hurmustila peliin, saa peli rullaa samalla tavalla. No, pelasitte edellisen kerran keskiviikkona Kisapuistossa Saipan vieraana. Mitä tuosta taistosta pitää sportkamppailun parantaa? Ottelu ei ollut aivan odotusten mukainen. No paljon pitää parantaa hyökkäyspeliä. Varsinkin kahden ensimmäisen erän aikana oma hyökkääminen niin jäi tosi vaisuksi. Ja sitä on nyt jumpattu tässä välipäivinä. Käyty videolta läpi paljon asioita, mitä voidaan tehdä paremmin. Myös harjoiteltu niitä asioita. Toki sportjoukkueena puolustaa hiukan eri tavalla kuin Saipaa, että se myös muuttaa pikkasen sitä pelin kuvaa, mutta että oma peli edellä lähestytään ja omaa peliä pitää kyetä parantaa. No, Sportilla ja Jukureilla on pitkä historia ja tietynlaista verivihollisasetelmasta voidaan puhua. Vaasasta on tulossa paljon faneja ja meidän omatkin fanit ovat innoissaan. Luoko se jonkun erityyppisen latauksen pelaajille ja teille, kun tulee tällainen ennakkoon tiedetään, että tiukka ja kiihkeä kamppailu? No tietenkin jokainen liigapeli on omalla tavalla kiihkeä ja niihin latautetaan aina. Samalla tavalla. Toki ne, ketä on elänyt sitä vanhaa aikaa, kellä on tämä kokemus tästä Jukurit Sport-asetelmasta, niin niille sillä on varmasti merkitystä. Kiitos, että se pipeli. Kiitos.